vetää se ihan sama setti, mitä me ollaan vedetty koko ajan. Vedetäänkö? No ei me vedetä. Ihan perseestä. Mut hei! Eikö Paavele? Pylly haiseva meininki. Mikä ei toimi? Kyllä vittu mistä Kelaa joku poketsiikaa kun se on sieltä meidän keikassa. Vittu mun paitaa ton räppärin päällä. Karri. Se tulee se on teidän vastuulla, että me treenataan se joskus. Ei se voi olla mun vastuulla. Pokepaina, vähän se piäksä. Et me treenataan. Turussa on ihan sikahuonoja viinirypäleitä. Onks nekin ihan perseestä? Turkulaiset viinirypäleet. On nää oikeesti? Tää on preesinnöitästä. Tää oli ihan jännä. Onks siellä tällaiset chippendeja jätkät? Esko Erikään. Halutais vetää se Viskalifaa? Vittu vielä Joo! Se on ihan vitun huonolaatuinen. Se kuulostaa tosi huonosti sen yleisöön. Jari ja Ville, kun he lähetti meidät tähän alkuun tunnustelemaan maaperään, niin sanoi, että ei oo tulossa tänne lavalle ennen kuin Turku on valmis. Oot sä valmis? Ei mä kysyn sun, mä kysyn vaan sun. Mut kyllä säkin oot valmis. Okei. Nyt kun täältä avataan lentää jengi sinne yleensä päälle, niin ottakaa kiinni. Ottakaa kädet ylös täällä sitten tullaan. Olkaa valmis. Mä vauva aivan kuollut, kun eri vaikka suopuu. Vaikka se oli liikaa selvästi kun mulla on luotu. Se joutui siitä kun kävi hetkellisesti liian ahneeksi. Ja mä käydän lopun poikisen lahkeeksi. Sä sanot ykkönen, lista! Lista! Ja mä sanon Ville, sä sanot Kalle! Ville! Kalle! Ville! Kalle! Ja mä sanon Neli, sä sanot Silmä! Neli! Silmä! Neli! Silmä! Meidän kolmelle ei kuole nauru. En mä tiedä miksi mun mies ole tullut yli. Koska mä tipun aina tipun päin taas on vaan kuin enaara koko ajan. Koska sä oot pienut hyvin. Eikä tää vielä riipu ryhmäksi. Jos suomalainen haisu, niin tää on kele. Eikä koska kasvaa aikuisi. Me ollaan elämän ilosi kunnianhimosi. Ja liian freesee. Tämä nyt sun vittu yhtään pääsee tullut ja putsku. Elämää kurkku ja se hyvä tuttu. Isu paikka laittuu aika jalata seinä. Naurata ja päästetään kauleta. Hyvä Turku! Mitä vittua meininki on?
Tänään soitellaan. Noniin. Laitakaa se haluaa. Mä Vesa-Matti loiraa. Naurava kuuluu. Ai. Kalis! Oikeesti vittu menee hermo. Oikeesti ihan vitun raskasta sitten. Onko lyijy? On ihan vitun. Lyijy pakkaan. Et tunne ketään enää. Kato, mitä tässä tapahtuu? Siinä ei joku. On se joku kaatunut. Oi. Pysähdy. Älä aja ohi. Vai Aja päältä. Kallonen meijuät vittu. Täällä on vittu katkotaan luita jo. Hei just. Tää pitää laittaa kiitää omiin. Laitetaan takanassa. Vittu Karri on tassinut niin paljon toi vittu nahkalla, et sä oot asettanut sen päähän. Tähän eteenpäin. Mulla oli tossa vedät ton punaisen vieraan. Tai tässä ei noin ilmaa siihen ei kertaa vetä. Vedät ton viereen. Mut hei! Sen DJ piti hakata. Niin.